Ei samperi. Tää on auto kiinni sitten. Joo, nyt toivotaan vaan, että päästäänkö täältä edes pois. Tuossa äsken oli aika hyvin kiinni. Piti upari heittää tämmöisellä mehtäautotiellä, niin tarkoituksena oli Talaskankaalle mennä, mutta niin samperi huonossa kunnossa nää tiet, ettei koko ajan muuttu vaan huonommaksi. No, niin, eikä siinä mitään. Tässä on tuhurautunut toista tuntia, kun ajeltu nyt täällä ees taas. Koitettiin eka yhtä kautta mennä ja tehtiin uparit ja sitten vähän toista kautta. Niin, nyt koitetaan sitten miettiä jotain vaihtoehtoa sitten. Vähän syö miestä. Nyt sitten aurinko laskee ja seuraaviin mahdollisiin retkipaikkoihin on sitten matkaa reilu tunti. Niin semmosta. No joo, niinhän se nyt elämä heitteli, että lähdettiin kohti Hiidenportin kansallispuistoa. Mutta lähdetäänpä kahtoon, miltä siellä näyttää ja olisiko siellä vähän parempaa tietä. No niin, morjens. Muutaman mutkan kautta päädyttiin nyt tänne Hiidenportin kansallispuistoon. Eli tää oli vähän niinku tämmönen plan C. Ja joo, alun perin piti hiihtovaellukselle mennä ja sitten oli tuo Talaskangas seuraava suunnitelma, mutta niin kuin huomasitte, niin se vesittyi vähän tuossa matkan varrella sitten. Niin nyt ollaan täällä Hiidenportin kansallispuistossa ja mulla on mukana Ränttila Mika, kuulen. Iltaa. Tuttu tuolta viime vuoden Martin Selkosen vaellukselta. Niin meillä on semmonen 3 yö setti tässä tiedossa, niin ollaan tässä, mikäs tää nyt oli, Palolammella ja tarkoitus olisi tästä sitten lähteä tuohon seuraavalle mahdolliselle laavulle pari kilsan päähän. Mutta ei kai siinä, lähdetäänpä sinne päin. Lähdetäänpä sinne päin. No joo, eli Porttilampea kohti. Tossa jo heti veettiin vähän ohi. Ei onneksi pitkästi. Mutta joo, tossa lähettiin kello oli jo 5 pintaa ja tähän aikaan vuodesta kun eletään joulukuun 1, niin aurinko laskenut jo tuolla 2:30 hujakoilla. Niin se on vähän pimiää, mutta täällä onneksi on selkeä edetä pimeessäkin ohtalampun valossa. Ei onneksi on niin hirveästi lunta. Eikä ollut pitkä ajomatkakaan, kun minulla Jyväskylästä tähän ei ottanut kuin vähän reilu 9 tuntia kaiken kaikkiaan. Joo, pikku Salaslamme hurjastelut siellä välissä. Joo, meinas vähän tossa usko loppua, kun siellä veteli mehtäautoteitä ja sitten siitä kun se levisi, niin vielä melkein 2 tuntia tänne, mutta onneksi on päivää jäljellä, vaikkei valosaa olekaan. Kyllä se tästä. Kyllä se tästä. Wow, täällä on vähän vesi korkealla. Parempi jos pysyä tuossa pitkoksella tai hörppää saapas alakureissusta. No niin, nyt tullaan tähän paikan kuuluisimmalle nähtävyydelle. Katsotaan oikein maisemia tästä näin. Siellä ne avautuu. Joo, täällä on yllättävän haastavaa paikoin tää meno. Ei pitänyt lunta olla, mutta ne on kaikki tänään tullut tässä näin. Sitten kun on näitä rinteitä ja nyt ei näykään tuo rotko tuossa alhaalla, niin vähän tämmöstä töpsöttelyä. Mutta pikkuhiljaa. Jokunen 100 metriä vielä, niin ollaan kohteessa. Tää on oikein tämmönen niinku perushyvä. Eikös tää ole perushyvä? Tää niinku paremmasta välistä. No niinpä. Siellä kun puita on. Niin. Ja tulipaikka on perinteisesti ihan liian kaukana tuolla. Joo. Sillehän nyt ei oikein monesti maha mitään. Mutta ei ole liian lähelläkään. No ei. Voi olla, että se savuttaa koko No se. elämä silmään. Luontosysteemi. Jää.
No niin, saavuttiin paikan päälle. Mikäs tämä nyt oli? Porttilampi. Oli muutamat vähän ikävät kohdat. Tuossa vähän osattiin ounastellakin, kun tiesi, että täällä on näitä korkeuseroja, mutta ei se mitään. Ihan hyvin päästiin. Maasto tässä ympäristössä vaan on, ettei kyllä varmaan tarvitse telttaa haaveilla oikein. Voi olla, että nukutaan sitten laavussa. Jos löydät kupi, niin voidaan tehdä paukut. Se on kyllä nopeeta. Se on nopeeta. Se on niinku nopeiten löydetty. Kyllä. Kuppi. Meillä on samanlaiset kupit. Kyllä. Onko kattilakin samanlaiset? Hetkinen. Tämmönen. Melkein. Ei ihan. Onneksi ei ihan. Ei ihan. Elikkä meillä on vähän tässä tämmöstä votkoa ja... Meillä on vähän tämmöstä votkoa tässä, johon pistetään tasainen asia. Noin ja... En tiedä. Joo, no kyllä se varmasti paremmaksi menee kuin itse pelkkä. Sä saat, siitä voi lisiä sitten. Joo. Niin mitäs siellä on? No täällä on ihan vettä. No, siellä on ihan vettä. Mä ajattelin pikkusen joo, laittaa, pistä. tuntuu, että se mehu voi olla vähän Joo. semmoinen. Kyllä. Ei Mä vaan luulen, että siellä on joku vettä sitten. Katsotaan mitä tapahtuu. Mutta sä tiedät mitä me sanotaan. Näin me nyt tehdään. Pienet sille. Pienet sille. No ei ainakaan kovin hyvää. No joo, veet vähän niinku sanat suusta. Meillä sanot ei kovin hääviä. Ei. Ihan jees kumminkin. Joo. Kyllä se ei se kyllä juomatta jää. Ei varmasti. Ei jää. Tästä se sitten pitää. Kyllä se on nuotiohommat sitten se. Niin se varmaan on. Tänään se taitaa vettä. Pitäisikö kuitenkin ottaa? No niin, ja tämmönen lyhyitä päiväsiirtymiä, niin sitähän on joku ne olutkin jaksettu kantaa. Eli tämmöstä jotain. No en nyt taas tiedä minkähän maalaista tää on. Olisiko tää hollantilainen, mutta tämmönen belgialaistyylinen quadrupeli. On se mukava tässä leiri tulee ääressä vetää pikkuhörpyt. Vaffa. Se on vaffa. Mutta joo, enpä tossa sanonutkaan, niin vähän tätä reissua varjosti. Eli mulla oli noidannuoli tossa noin pari viikkoa ennen reissua alkoi. Ja ihan tossa pari päivää ennen reissua niin otin ensimmäiset semmoset kivuttomat askeleet, että sekin oli tässä vähän niinku varjostamassa. Ja tuo sitten, että alun perin oltiin suunniteltu, että lähdetään hiihtää sinne Pudasjärvelle, niin sitä kanssa arvottiin siinä viimeiseen vuorokauteen asti, mutta sitten oli näitä plussakelejä luvassa ja tälleen näin, niin päädyttiin sitten tuonne Talaskankaalle, mihin ei ikään päästy, ja nyt ollaan sitten täällä Hiidenportilla, mutta tämmöstä. Täälläkin saa olla rauhassa. Täällä saa olla kyllä rauhassa, ei ole näkynyt kenenkään jälkiä ja näin. Täällä sitä pimeässä istutaan. Kaikki on hyvin. Kyllä niin aika kituisesti palaa kyllä. Eikö se tänne asti ihan kovasti ainakaan lämmitä? No ei kyllä. No hyvä se, että pitkospuut tulee hyötykäyttöön. Tai ainakin käyttöön. Niin, no joo, käyttöön joo. Nuoruudesta. Niin, mutta Mä joo. en ihan hirveän nuori valitettavasti enää ole. No joo. Loppujen lopuksi kun mennään tonne oikein taakse, niin jotenkin tällä lailla koetat pitää kiinni, että niinku sormet ei ole suussa. Se vaan lipee.
Huomenta. Aika pitkään nukuttiin. Varmaan semmoinen 10 tuntia. Siinä tuli istuskeltua ja rupateltua johonkin puolille öiä. Nyt täällä tämmönen joku aste pakkasta ja lunta sateelee. Mutta jos sitä laittais nuotio ja alkaa saamias hommi. Jostain löysin sitten vissiin vähän halvemmalla tai jotakin, niin huomannut hyvin nopeasti, että ne ei niinku enää lataa oikein kunnolla. Joo, se on joissakin ne tarvikeakut, mitkä käy siihen, mutta ne on vaan huonompia. Joo. Joissakin ne on ihan ok sitten. Puhutaan jotain sellaista, mutta siitä ei taida olla hyötyä, jos se on niinku... Mulla täällä on munakokkelit tulossa ja sitten kun ne oikein pekonia otin mukaan, niin saa aika makiat aamupalat paistella nuotiolla. Joo, vähän nämä sääennustukset yllättäen heittelee taas vähän häränpyllyä. Eilen illalla viimeksi päivitettiin ja ei pitänyt tänään sataa mitään. Ja nyt tässä vähän ihmeteltiin, kun pikkusen satoi lunta, että mikä homma tää on, ja päivitettiin sääennustus, niin nyt on sitten niin koko päiväksi huomiseen asti kaiken näköistä räntää ja vettä ja tämmöistä tulossa, mutta ei se mitään, otetaan vastaan mitä tulee. Emme me masennu. Ei. No niin, perinteiset aamusekoilut saatu alta pois ja viimein päästään vähän niinku reissun päälle tässä näin sitten huimalle siirtymälle. Ei varmaan, katsotaan mihin mennään, tuossa pari laavua, yksi on vähän kauempana ja yksi on vähän lähempänä, niin katsotaan kummalle mennään sitten, mutta aika näyttää. Joo, se on aina mukava kun pimeällä saapuu kohteeseen. Kahtella sitten aamulla, että minkä näköistä täällä onkaan. Ja on kyllä kaunis paikka ja mukava tämmönen lumikuorute tässä näin. (2.2) ja tässä ei ole sitä toista. Siellä oikein kohisee joku puro jossain. Kyllä. Mutta kun ei sitä jaksa ottaa poiskaan. Pyssyykö tässä? Mutta se on tietysti vähän säälittävää. Ainahan sitä yrittäisi päästä liikenteeseen aikaisemmin. Joo, tämmönen mukava rauhallinen tunnelma ja hienon näköistä kun tää mehtä on tämmöisessä valkoisessa peitteessä. Eilen oli tosiaan ne joissakin mäkiosuuksilla oli pikkusen
Ja oli kyllä poluillakin semmoista jäätä tuossa lumealla, mutta nyt se on varmaan vähän ehkä sulautunut yhteen ton lumikerroksen kanssa. Niin ei ole tarvinnut liukastella, paitsi heti johonkin juuren päälle astua. Mutta joo, tämmöistä kaunista mehtää ja pikkusen menee koko ajan ylös alas tää maasto. Joo, paikoin vähän tämmöstä haastavaa. Ei tiedä, eilen tommoset kohdat oli vähän jotain liukkaita, mutta otetaan iisisti. Mä niinku muistikuvissa niin se tavallaan se jää niinku... No joo, ruvetaan saapua seuraava yön leiripaikalle. On kyllä nätillä paikalla. Tämmönen niemeke ja tämmöstä rotkojärveä molemmin puolin. Kylläpä taas kelepaa. Kyllä kelepaa, kyllä kelepaa. Nyt on kyllä niinku viimeisen päälle. Nyt on. Puuta riittää ja tää on kyllä niinku aivan tajuttoman hieno kyllä tää paikka. Tämmönen niemennokka. Kyllä. Mutta joo, ei nää yhtään liian pitkiä on nää päivät. Sekin on nyt alle tunnin päästä, niin aurinko laskee. Ja tommonen säälittävä matka köpöteltiin, mutta tähän väliin oikein semmonen sopiva. Ei sitä nyt tarvii enempää aina sykkiä. Ei sitä tarvitse. Pikkusen semmonen kuumottava oloinen silta. Tuolla kenottaa nuo lauvat tuolla keskellä. Lähteekö sompaille? Mutta sulaa vettä ainakin on saatavilla. Se on aina ihan positiivista. Joo, pikku kuvausreissut tuossa toiselle puolelle ennen kuin aurinko laskee. No on kyllä nätti paikka ja rauhallista. Tänne tuskin kukaan tulee tähän aikaan. Kukaan hullu ei tule tänne tähän aikaan vuodesta. No joo, lounaaks mulla on täällä tämmöstä pari snackpottia, Bolognesea. Siihen vaan kiehuvat veet sitten päälle ja sitten semmosena luksustuotteena täällä on parmesaaniraastetta, niin saa vähän tuhtiutta siihen. Nämä on aika köykäisiä nuo snackpotit muuten. Joo, täällä on varmaan joku aste ehkä pakkasta tai jotain, mutta aika tämmönen viliponen keli. Varmaan kun tää on niin kostia paikka tässä näin, niin se tietää vähän tekee. Oliko se kahvivesi siinä sillä lailla kun valmiin? Joo, tässä on minussa ollut. Aivan hyvä, mutta päätäs laita vielä nää tykötarpeet. Oi että kun nyt se odottaa se kattila kädessä sinne ja mulla iskee paniikkia. No niin. Ai ei. Niin sulla on jotain maitojauhe. Mulla on tämmöstä NS-maitoakin täällä vähän. Joo.
Haluatko? En mä käy. No nyt lorotetaan. Laitetaanko tuo? Joo, mihin asti? No ei sillä nyt ole niin kauheasti. Tarkka mitta vai? Ei oo mitään tarkkaa mittaa. Olisiko vaikka alkaisiko se siinä olla? Kiitos. Eipä mitään. Ja vähän ehkä yllätyksenä tuli tuo, että kun tämähän nyt on kuitenkin niinku syyskeli. Niin. Tähän nyt tommosella. Joo, se on toinen laavuyö nyt tulossa. Ei tässä ei ole kyllä mitään oikein telttapaikkoja. On tuossa noita lavereita, mutta en minä semmoiseen tykkää laittaa. Niin nukutaan tässä taas. Niin. Tosiaan joku tarkkasilmäinen sillä saattanut huomatakin, niin 6 makuualusta. Eli tämmönen Rapi Ultraspere 4.5 R-arvo. Mitähän tää nyt painaa? 444 grammaa ja pitäisi pärjätä pitkästi pakkasellekin. Viime yö nyt oli ensimmäinen, niin aivan tommonen asiallisen oloon, että tää on tää vähän leveämpi versio. Niin mahtuu hyvin köllimä sinne sitten. Kun mä vähän niinku ootin sen jatkeeni kanssa siellä, että milloin sä meet siitä sillalta ja sit mä pääsen täräyttää tämmöiseen. Tämmönen on niinku lopputulos. On vähän kituisesti palannut nämä pitkokset. No joo, tossa vähän niinku yritin jo kerran niinku filmille selostaa tänne, että lättytaikina olisi niinku tiedossa. Ja hyvät naurut saatiinkin, mutta siinä oli jotain vissiin teknillisiä ongelmia. Ei tullut niinku filmille, mutta faktahan on se, että meillä on lättytaikina tässä näin ja ruvetaan sitä paistamaan. Kyllä. No joo, ei kai siinä. Kyllä tässä on useampi tunti tullut jo tulisteltua ja höpöteltyä. Niin kyllä tässä joutaa jo pehkuihin lähtien. Niin ei muuta kuin hyvää yötä. Öitä. Huomenia. Tässä vähän aamulla näytti ikävältä, kun oikein satoi ihan runsaasti, mutta yllättäen tässä loppu, kun alkoi aamuhommi. Se on aika hyvin, lumet on sulanut paikkapaikoin täällä, kun on plussalla ja vettä satanut. Varmaan liikkuminen vähän mukavempaa ehkä, jos ei ole sitten jotain hyviä jääpaikkoja paljastunut sitten. No joo, se olisi puoli pakettia pekonia vielä jäljellä ja sitten kaiken näköistä ruisleipää ja munajauhetta ja herkkuja löytyy pussi täynnä, mutta jos sitä pekonit paistaa se vähän ruisleipää tohon noin. Ja kahvia tietysti. Pienet sillä.
No joo, kamaat pakattuneen, ei muuta kuin liikenteeseen. No niin, puolen välin Grove. Kyllä. Joo, ei siinä ole. Töppöstä toiseen. Ei siinä. Joo, tuossa tuli ensimmäinen ihminenkin vastaan. Oikein yllätyttiin, kun oli oikein vajeeltaja kanssa. Se meni onneksi toiseen suuntaan, ettei tarvitse samalla laavulla kökkiä sitten. Tässä ei oikein häävisti ole telttapaikkoja. Voi ei pääskö meikäläisen reikäpaita Joo, videolle. mä veikkaan, että sä varmaan vähän halusit esitellä. Joo. Mutta joo, aurinko varmaan laskee kohta taas. Niin koitetaan vähän tässä kuvailla ehkä ennen reilu puoli tuntia, niin se on virallinen laskuaika. Niin. No joo, vähän kaksisekoiset fiilikset, kun tässä samalla laavulla ollaan, mutta eipä se mitään. Se on aika sama maisema sitten, kun tuo pimeä tulee, sama missä on. Ja tää onkin nyt jotenkin harvinaislaatuinen reissu, kun tulee 3 yötä putkeen laavussa nukkumista. En taida jaksaa yrittää telttapaikkaa kahtella, kun tää on niin kivistä ja mäkistä. Ja on se jotenkin mukava laavussa nukkua. Ihan hyvin selkä kestänyt, että pikkusen se aina välillä jotain tuntemuksia vähän eri puolilla. Ja vähän jopa tuolla alaselässä, mutta tosi yllättävän hyvin kyllä kestänyt, että ei ole sen takia tarvinnut nyt oikein mitään rajoitella, mutta ei sitä kyllä pitempään olisi varmaan jaksanut käppäilläkään. Muutama valokuva voisi näpsästä. Sekin on ollut vähän ankia tilimat siihen, että ei niinku eka yönä näkyy ihan vähän jostain pilvenrausta, pari tähteä, mutta ei niinku mitään auringonlaskuja, ei auringon nousuja, tämmöistä tasaisen harmaata ja välillä satanut ja aika semmonen aika lonkerokelit. Ois tossa nyt ollut pari telttapaikkaa tuossa huussin vieressä, mutta mä uskon, että sitä on jotenkin niin laiska, että mukava se laavussa nukkua. Tähän saa kaikki niin kivasti leviteltyä ja tolla lailla. Nuotiot ja kaikki vieressä. Vetää nyt tämmönen oikein kunnon laavuvaellus. Laavuretki sitten.
No niin, vetämässä vähän kuppinuudelia. Täällä on pari jotain katkarapunuudelikuppia. Niin pikkusen apetta siitä niin ja kahvit päälle. Niin sitten voi ruveta vähän taas nuotiohommiin. Samalla kaavalla menee illat ja päivät. Joo, pikkusen ikävä tuossa pitkospuitte eessä, niin joku nuuskapussi tuolla joessa tai purossa. Joo, ja melkoinen vahinko tässä meinannut päästä käymään, kun mulla on ollut kiflareita koko ajan mukana ja nyt vasta niinku tajusin, että niitähän voisi niinku syödäkin. On ollut niin paljon evästä, että ne on jotenkin vaan tehnyt syömättä. En kyllä ymmärrä miksi. Maistuu sun. No kyllähän nyt hyvänen aika tarvaisen kiflari on syödä. No, tähänkin sopisi hyvin, että pienet sille. Kyllä. Skål. Joo, kippistä. Joo. No niin. On se vaan makia. No on. Otetaan kuule kahvillakin oikein Joo. kippistä kuule. Kiflari pitää retken kivana. Pitää joo. Ei muuta kuin lisää sitten vaan niitä. Mä haluan nähdä se ihmisen, joka syö vaan yhden kiflarin. Se, joka syö vaan yhden kiflarin, tekee muutakin vilppiä. Juu. Se on kyllä näin. No yleensä ei niinku alle 5 tai 6 lähde niitä edes syömään. Joo. Se on semmonen soppelimäärä. Tyhjänä. No joo, vähän riskillä lähin liikenteeseen, kun otin tämmöset saappaat mukaan. Näissähän ei oo irtovuorta. Nää on tosi mukavat ja keviät kävellä, mutta nää ei sitten kun nää kastuu, niin nää on kyllä tosi vaikea saada sitten kuivaksi. Mä ajattelin, että nyt on niin lyhyitä päivämatkoja, että se ei hirviämmin kostuisi, mutta kyllä se on semmonen kostia täällä näin. Eikä näitä nyt oikein kannata missään nuotiollakaan kuivata, se on niin vaikea saada kuivaksi ja sitten vaan polttaa nämä. Niin, täytyypä sanoa, ettei kyllä tarvi toiste ottaa tämmöiselle useamman yön reissulle. No, onhan mulla nyt tietenkin kroksit tässä leirissä, mutta nyt rupeaa olemaan vähän ihan ok tässä leiri vieressä pallailla krokseilla, mutta nuo pari muuta yötä tai iltaa ollut niin märkiä, että ei oikein hääviä ollut krokseillakaan talsia sitten. Niin. Mutta eipä siinä, onneksi on ollut varasukkia aina, että on makuupussiin kuivaa sukkaa ja pikkusen saanut sitten yöllä tuolla makuupussissa sukkaakin kuivaksi. Nytkin on täällä fliisin taskuissa hikisukkia, niin ne siinä kuivuu ihan kivasti. Tässä vaan istuskellaan ja ihmetellään. Tallentaako tuo näitä meidän puheita edes? Kyllä se tallentaa. Se kuulee näitä. Joo, se on yllättävän hyvin ottaa. Se on semmoinen niin kuin haulikko-mikrofoni, että se... Elo on niin paljon mukavampaa, kun näkyisi vähän tähtitaivasta tai eloon tuli. Se on jotenkin niin mukava
harrastus sitten, varsinkin kun yksin olet jossain ja keskityt vaan oikein siihen yökuvailuun. Niin pitkiä valotuksia ja sitten kyllä sitä odotusta, kun se valottaa ja katsot, että mitä tulee. Kyllä. Mä vähän parannan tuossa, pikkusen käännän kameraa, pikkusen säädän tätä asetusta. Ja no joo, kylläpä se tämäkin ilta rupeaa kääntyy nukkumaan menon puolelle. Tää on jotenkin huvittavaa, niin kuin tuossa Mikankaan justiin puhuttiin, että on niin samperin pitkiä nämä illat ja on ollut jotenkin huvittava tämä reissu, kun 3 yötä ollaan niin kuin laavulla oltu, niin mitä me laskettiin, 1,5 vuorokautta, niin me ollaan niin kuin istuttu vaan vittu laavulla ja jauhettu paskaa ja oltu vaan. Heikosta oikein eräsankaruutta. Oo, jotenkin tässä miettii, että onneksi huomenna pääsee pois, ettei enää 4. iltaa ole samaa, vaikka miksei sitä nyt viihtyisi, mutta joo, ei kai siinä, painotaan pehkuihin ja huomenna, jos ei ole mitään kauheata sumua, niin pitäisi olla reissun komeimmat maisemat sitten, että älkää karakko vielä, niin katsellaan aamulla lisää. Että hyviä öitä. Öitä. No niin, täällä taas uusi päivä pikkuhiljaa valkenee tässä. Pistettiin kello herättää tuossa kukonlauluaikaa. Tai silleen, että oli vähän vielä hämärää, niin päästään hyvissä asemissa sitten tonne tien päälle. Joo, vähän taas semmoista Samperin tuhunnusta keliä tässä on, että vähän sateen uhkaa ja jopa pientä sumua, että saa nähdä miten tuo itse hiidenportti sitten näkyy, mutta toivotaan, että nähtäis komiat rotkot siellä sitten. No niin, semmoista vuorikiipeilyä sitten jäissä tiedossa.
Eihän mun nyppästä susta siitä kuvaa. Joo, on kyllä makeita maisemia tässä näette. Komea rotko. Mutta vähän vaikea yrittää tässä valokuvia siitä saada hyviä. Katsotaan onnistuko. Pistelen tähän, jos tuli jotain yhtään sen näköistä, että kehtaa näyttää. Joo, tällä on melko jyrkät tämmöiset portaat, menee kivasti tommoset liukkaat systeemit tonne toiselle puolelle, mutta onneksi on näitä turvarakenteita kumminkin. Hauskan näköinen kohta. Niin. Hei hitto, pitääkö minunkin tulla vielä kuvaa talkoisiin? No niin, nyt rupeaa vähän ahistaan tää ihmispaljous. Tuossa tuli jo toinen ihminen tälle reissua vastaan. Niin on melko suosittu. Siellä näkyy Samperi. Meinasko? Niin, että siellä näkyy jo palolampi, niin kohta ollaan parkkipaikalla. No joo, niin vaan päästiin tähän autoille takaisin, niin rupeaa reissu olemaan paketissa. Tää nyt oli vähän tämmönen lepposampi etenemisen suhteen, mutta ei kai siinä, kiva reissu oli ja hieno paikka tää Hiidenportti, että vaikka aika tämmönen pieni onkin, että ei nyt varmaan ihan heti tarvi uudestaan tulla, mutta mietin, että voisi joskus ehkä backraftinkaan tulla kivaa noita Rotkojärviä meloa. Mutta ei kai siinä, palataan kuule asiaa ja toivottavasti ensi kerralla sitten hiihellään. Morjens. Vai onko Ränttilällä vielä jotain sanomista tähän? Tässä sen kummempaa muuta kuin kiitos ja näkemiin. No niin, anteeksi. Näkyyköhän mun naamaista? Onneksi saa näytön käännettyä. Eihän se olisi näkynyt. Näkyy, joo. Näkyäkö vai eikö näkyä? Siinä vasta pulma. No joo, täällä on vielä puoli pakettia pekonia ja kaikennäköistä ruisleipää ja
Evästä on taas enemmän kuin laki sallii, mutta se on paha, tulee semmonen valinnan vaikeus. Mitä se sekoilee tuo automaattitarkennus? No niin, otetaanpa uudestaan. Seuraava pätkä. Ollaan oikein sulki. Sä voisit katsoa siinä, kato. Voi ei. No niin, action. Mutta joo, nyt ei tiedä sitten miten tää leirihomma, kun en minä jää. Pistin kuvaamaan, niin pitäis kävellä sitten. Ui saatana. Venäs lähtee voit lapasesta. Sulla et hitto kun meinas herkistyä. Hei, irrotakko mun lantio, vittu. Sitä ei estä semmonen. Se on joku solokin. Yeah. No. Aivan. Ukkoman solo. Joo, kun ei viihti sitten repiä liikaa, kun tuo selkä vähän. Aivan. Se on niinku neulo. Joo, niinku jotain kiinnostaa sitten. Oi voi. Että semmoista. Anteeksi. Ei mitään, mutta siis tiedätkö sä, että mulla tuli ihan niinku semmonen, että mä teen näistä paskaa. Joo. Mun pitää niinku luetella. Kyllä. Nyt mä paistan lättyjä. Äsken paistoi makkaraa. Tää on. Painatko sitä punaista nappia sitten päätä, mä en jaksa tulla sinne asti. Semmonen punainen rinkula sillä päällä vaan. Siitä niin. Takana semmonen off-nappi. Ja nyt sä painat uudestaan, nyt se kuvaa taas. Aha.